ollaan tällä HIFI-studion uudessa lippulavamyymässä Fredrikin kadulla. Ja me ollaan tuossa aikaisemmin vähän käpelöity uutta Antimoodi X4. Ja meillä on täällä haastateltavana nytten itse asiassa tuotteen isä Toni Liitola D-Speakerista. Morjes Toni. Morjes. Niin, D-Speakerista puhutaan tänään ja Antimodesta. Aika pitkä historia on tässä tullut. Jos on ihan väärin muista, niin lähdetään jostain 1900-luvun puolelta liikkeelle. No joo, tässä täytyy erottaa VLC Solution, mikä on siis tämä yritys, jonka piirejä D-Speaker käyttää. Ja joo. Missä mäkin olen periaatteessa töissä, niin se on 90-luvulla kyllä perustettu. Mutta D-Speaker on sitten 2006-2007 vaihteessa. Se on kumminkin vasta siitä, joo. Koska se ensimmäiset Antimodet, Antimodehan on voisi sanoa, että se on D-Speakerin tämä nyt niin kuin kore-tuote. Se oli joo, meidän se ensimmäinen 8033 Antimode, se itse asiassa ensimmäinen oli vielä VLC Solution Oy Antimode. Okei, ja sitten aika pian sen ensimmäisen erän jälkeen me vaihdettiin sitten tällainen tuotemerkki kuin D-Speaker, mikä on sitten suoraan kuluttajille erotuksena sitten taas VLCin muista tuotteista. Ja se tuli silloin 2007 ja siitä on nyt siis vähän yli 10 vuotta aikaa. Ja silloin aika, se oli vaan tämmöinen niin kuin huonekorjain, mikä oli subwooferille pelkästään. Ja alun perin se oli sellainen, minkä mä tein oikeastaan itselleni, koska mä olin just muuttanut asumaan Hervantaan ja mulla on sellainen kumiseva rivitaloasunto. Ja mitenkään ei voinut sijoituksellisesti sitä tilannetta parantaa. Ja sitten kun on akustiikan diplomi-insinööri ja sattui olemaan tavallaan hyvät laitteet ja niin kuin puitteet tehdä tämmöinen, niin tein sitten diplomityön ohella vähän niin kuin sellaisen huonekorjaan. Se lähti niin kuin voisi sanoa liikkeelle sitten. Joo, kyllä. Ja siis oikeastaan diplomityö ei liittynyt siihen, vaan se oli vähän niin kuin siinä sivussa tehty tämmöinen kokeilu. Ja meidän silloinen toimitusjohtaja otti kanssa sen kotiin ja innostui siitä. Jaha, okay. Ja siitä se sitten lähti, että tästähän voisi tehdä tuotteen. Ihan makea historia. Joo, ja se loppu on historiaa. Alun perin meillä oli tosiaan DVD-platsalla lähinnä oli niin kuin ainoastaan siellä tiedettiin, että jotain tällaista on olemassa. Myyntikanava oli niin. Joo, se oli käytännössä, meillä ei ollut minkälaista markkinointia, vaan se oli pelkästään viidakko rumpu, mikä siellä myi. Joo. Siitä on nyt päässyt sitten aika pitkälle, eli nyt sitten on tämä X4, ja sitä on otettu aika pitkään, eikö joo, niin? Valitettavan pitkään. Joo, ja mä en muista, koska mä ensimmäisen kerran sitä itse niin kuin ikät huhut kuulin, sitten voi olla jo niin kuin mennyt vuosiakin. Sä olit silloin vielä HIFI-maailman. Niin oli, joo, kyllä. Ja mikä siinä nyt on ollut sitten niin kuin ongelmana, että se ei ole saatu ikään kuin tästähän voitaisiin varmaan pitää ihan oma niin kuin puolen tunnin mittainen videohaastattelu. Lyhyesti. Sanotaan lyhyesti. Siinä on useita rauta niin kuin tällaisia pieniä muutoksia on tehty. Ja yksikin tällainen muutos tuottaa aina kuukausien tauon. Et softaahan on nopeata muuttaa, mutta aina kun tehdään jotain raudalle, niin se usein tarkoittaa muutaman kuukauden taukoa. Ja valitettavasti meillä näitä on tullut aika lailla peräkkäin tai niin kuin sarjassa, eikä niinkään rinnakkain näitä tällaisia viiveitä. Ja se on sitten osaltaan aiheuttanut tämän pitkän viiveen. Toisaalta me ollaan oltu niin kriittisiä siihen, että me ei lasketa ulos mitään niin kuin liian keskeneräistä. Että nyt ehkä jälkeenpäin, jos katsoo mitä kilpailevat laitteet, jos tällaisia nyt voidaan ajatella olevan, niin on tehnyt. Ne on aika paljon raakileempana pistänyt kyllä myyntiin ne laitteensa. Ja sitten ne on kehittänyt niitä tavallaan, kun se laitekanta on kasvanut. Tulee joo, upgradeataan tai updateetaan sitten. Ja toki mekin tehdään sitä, että se mikä nyt on myynnissä, se on koko ajan kehittyvä tuote. Mutta siinä on nyt sanotaan, että 95% niistä ominaisuuksista ehkä, mitä ihmiset haluaa siinä olevan. Mutta koko ajan tulee lisää, että just nämä niin Bluetooth-tabletilta siihen puuttuu vielä. Mutta toisaalta siinä on kaukosäädin ja toi rullakäyttöliittymä, että se aika monelle on noin jo niin kuin kuitenkin vielä ne tärkeimmät. Mutta minusta aika tyypillistä sinänsä, lähden nyt itse vähän analysoimaan, että kun tekniikka kehittyy ja tulee niin kuin uutta rautaa tarjolle, jotka sitten niin kuin ehkä mahdollistaa jotain uutta, ja sitten se tulee just nämä Bluetooth-hommat, niin niitä muodostuu tavallaan semmoisia must-to-have-featureita. Eli kun kaikilla muillakin on tämmöinen, niin nyt tietysti meilläkin pitää olla sitten semmoinen. Sitten semmoinen pitää siihen hankkia ja sit varmaan sitten taas tarkoittaa osittain sen konseptin niin kuin avaamista tietyllä tavalla. Niin, kyllä. Sitten siinä se on, niin kuin kehitetään niin kuin jatkuvasti. Niin, siinä totta kai katsotaan, mitä niin kuin muissa vähän vastaavissa laitteissa on, mutta sitten myös kuunnellaan aika paljon sitä, että
mitä ne meidän niin kuin käyttäjät toivoo meiltä. Joo, ja itse asiassa nämä ei aina ole ihan sama asia. Mm. Että me ehkä enemmän ollaan kuunneltu sitä, mitä niin kuin meidän olemassa olevat asiakkaat on aikanaan toivonut meidän. Että sillä lailla esimerkiksi toi meidän tätä edeltävä tuote, Antimode 2.0 Dual Core, se perustui hyvin pitkälti siihen palautteeseen, mitä me saatiin 8033. Ja nyt taas X4 voitaisiin ajatella, että se on aika pitkälti sitä palautetta, mikä me ollaan saatu sen Dual Coren tiimoilta. Onko toi, niin kun se, onko tämä ydin tavallaan on sama kuin tässä Dual Coressa, niin kuin tässä X4 vai? No nimessä Antimodehan viittaa tähän huonekorjaukseen, mikä on niin kuin ehkä sellainen, mistä meidät tunnetaan parhaiten. Mutta X4 laajentaa joka suuntaan kuitenkin tätä, että Dual Core aika monet käytti jo aikanaan niin kuin ihan USB-dakkina ja niin kuin huonekorjaimena ja vielä sävysäätimenä. Tavallaan kaikkena, mihin se on tehty. Ja sitten ne toivoi meiltä, että voi kun tässä olisi vielä nämä niin kuin subwoofer-ulostulot, että sillähän monet otti sitten RCA. Ulostulot ja XLR:t molemmat käyttöön, että ne sai tavallaan 4 kanavaa. Joo, ja mun niin kuin, miten mä katson, että tämähän nyt on, niin kuin, tämä on ensimmäinen niin kuin oikea laite. Siis niin kuin, no tämä täysleveys oli yksi, mitä me taidaan. Joo, varmasti, koska se on pieni, se on aina sitten tämmöinen vähän niin kuin, niin kuin tämmöinen add-on-tyyppinen. Niin kuin. Palatakseni vielä tähän, mitä tässä on niin kuin lisää, mitä tavallaan Dual Coressa ei ollut ollenkaan. Niin ensinnäkin meillä on paljon järeempi esivahvistin, missä on niin kuin, on oma lineaaripoverinsa, ja jos tämän avaa, niin kaikki heti ymmärtää, että tämä on niin kuin ihan eri, että Dual Coressa on ulkoinen muuntaja. Ja sitten tuossa on niin kuin high-res duckit, mitkä me mitattiin tosi monia erilaisia chippejä, valittiin ne, mitkä oli meidän mittauksissa niin kuin parhaat, ja niistä vielä otetaan niin kuin tavallaan vaan ne, jotka mittautuu vielä paremmin. Joo, eli tämähän on niin kuin high-end laite jo niin kuin hinnankin kyllä, puolesta, kyllä. Mutta toita taas sit se on vähän niin kuin niin kuin suuntautumista vähän muuhun, että nämä perusmallit ovat itse asiassa hyvin edullisia laitteita. Ne siis on edullisia. Niin. Tässä hinnassa on iso rako, mutta on ominaisuuksissakin, että se mitä meiltä just toivottiin Dual Coresta myös paljon on se, että siinä olisi niin kuin jonkinlainen jakosuodin. Joo. Ja nyt tässä se, mihin se meidän patentti itse asiassa liittyy, niin se on just se jakosuodinen toiminta. Eli se mittaa sun kaiuttimet ja subwooferit, ja se mittaa niiden niin kuin amplitudivasteet, vaihevasteet, särevasteet, ja se pystyy sovittamaan mitkä tahansa kaiuttimet, mihin tahansa subwooferiin tai kahteen subwooferiin. Sillä lailla, että se integraatio on mahdollisimman hyvä. Se patentti on tavallaan tästä asiasta. Näin ainakin teoreettisesti. Niin. Ja huomataan, että meillä ei ole mitään patenttia edes siitä huonekorjauksesta, vaan se on nimenomaan tästä jakosuodimena. Ja se on niin kuin jakosuotimena, se on sellainen, mitä ei mistään kilpailijalta ei löydy. Mennään siihen huonekorjaukseen siis sinänsä, että tänä päivänä sä voit ostaa siis tämmöisen AV-virtevahvistimen kahlasella. Muutamalla, sieltä löytyy. Ja sitten se on tietysti niin kuin tunnettuja brändejä, huonekorjausbrändejä. Niin jos sulla on tavallaan tämmöinen niin kuin myyntipuhe mahdollisuus tässä, että miten sä nyt sanoisit, että miten tämä niin kuin eroaa? Toi on se syy, miksi me ei olla menty monikanavaan. Koska ihmiset kuvittelee saavansa sellaisen huonekorjauksen sillä muutamalla sadalla eurolla, niin ne ei välttämättä ole valmis laittamaan yhtään rahaa sitten siihen, että ne saisi oikeasti toimivan huonekorjauksen. Että näissä firmoissa, mitkä tekee, käyttää näitä valmiita Audyssey, YPA, OMC, ACC, niin okei, se voi joissain tilanteissa tietysti auttaa, mutta se, mitä mä oon niitä joskus mittaillut, ne tekee sen hyvin erilaisista lähtökohdista, kun taas me tehdään se, koska mä oon niin kuin nimenomaan akustiikan diplomi-insinööri. Joo, mä ymmärrän. Mä tavallaan korjaan sitä niin kuin enemmän sellainen niin kuin akustisista puitteista kuin vaan se, että DSP:llä voi tehdä. Sillähän voi tehdä vähän niin kuin niin mitä haluaa, mitä sillä tehdään, on se, missä me ollaan ehkä kuitenkin pikkasen eri luokassa kuin noi tuollaiset marketti-AV-vahvistimet. Joo, tämä on yksi sellainen aihe, mitä mä oon itse asiassa niin kuin monesti puhunut, että niin kuin huone korjaa, onko se nimitys nyt oikein, että korjataanko siinä huonetta vai mitä siinä korjataan. Moni ei ymmärrä niin kuin sitä, että siinä vaiheessa, kun se ääni lähtee sieltä kaiuttimesta, sillä ei enää voi tehdä mitään. Että tämähän on tavallaan tämmöistä niin kuin postkorjausta tietyllä tavalla. Voit sanoa puheenvuoron niin, kohta siis sulla. Tavallaan me korjataan se ennen, niin, ja ne ongelmat muodostuu. Niin, me tavallaan me muutetaan siellä jotain, jonka sitten oletetaan tai sanotaan
kompensoimaan sitten sen huoneen vaikutus siihen niin toistoon siten, että siitä muodostuu niin sitten haluttu lopputulos. Toki se oletus perustuu siihen, että se huone on mitattu juuri niillä kaiuttimilla, niin joo, jolloin se on aika hyvä. Niin kuin. Joo, mutta mun mielestä tämä olikin se pointti, kun sä sanoit sitten sun akustiikkataustastasi, että tämähän on niin kuin ennen kaikkea, että sun pitää ymmärtää, että miten se ääni käyttäytyy siinä huoneessa, mitkä on akustiset niin kuin teoriat ja prinsipaalit siellä. Ja psykoakustiset, mikä meidän niin mielestä kuulostaa, joo, miellyttävät. Joo, se ei ole aina sama asia kuin mitä mittarin mielestä näyttää hyvältä. Joo, ei. Joo, tämä on ihmiskorva on tavallaan spektrianalysaattori, mutta sitten se on myös tämmöinen niin kuin aika-alueen joo analysaattori. Mä ymmärsin, että tässä on nyt aika hyvin myös pystyy niin kuin käyttäjät viikkaamaan itse, jos haluaa ja osaa. Se on ihan omaa luokkansa. Se on taas jälleen kerran näitä ominaisuuksia, mitä meillä voidaan katsoa, että on tullut lisää, on millä lailla sä pystyt tosi helposti. Tuossa on 6 profiilia ja kaikki sävysäätimet. Ja niin, tämä on just se, mistä me saadaan niinku tosi paljon positiivista palautetta. Sitten tavallaan sen oman psykoakustisen luonteisen perusteella. Joo, ja se, mitä se yleensä tarkoittaa, että ihmiset tykkää vähän lämmittää läänen väriä, eli nostaa sitä bassoa. Koska ne on tottunut siihen, että se huone antaa. Että periaatteessa on niin kuin täysin suora vaste, ei ole monellekaan se, mikä kuulostaa hyvältä. Varsinkin, jos kuunnellaan aika hiljaisella voimakkuudella. Joo, se vaatii totuttelua niin kyllä. Hiljaisella voimakkuudella se tarkoittaa, että sä et oikeastaan kuule ollenkaan niitä matalimpia bassoja, koska ihmisen kuulokäyrä siellä on sitten taas se kynnys on niin kuin, tavallaan huonompi kuin jossain 1-4 kilohertsin kohdalla. Onko myynti on nyt käynnistynyt? Myynti on käynnistynyt. Laitteet on toimitettu. Kyllä. Joo. Ja mekin tosiaan tuossa tutustutaan laitteeseen, jos se ei nyt ihan jo tutustuttu, niin tutustutaan piakkoin ja kerrotaan sitten vähän tarkemmin, mitä se meidän mielestä on. Ja tosi niin kuin mielenkiintoinen, pitkään odotettu tuote. Onko suunnitelmia tavallaan downscaleata? Nyt, mä oon tämmöinen tarkan euron mies, niin toi hintaluokka on niin kuin, se on tosi kova. Niin ja on. Ja nyt tavallaan, kun se on tehty se homma, ja okei, siellä on tiettyä rautaa, joka on sit tinkimätöntä rautaa, niin kuin mainitsit, siinä on niin kiinnitetty huomioon tämän raudan niin kuin laatuun ja yksityiskohtiin. Niin tavallaan sitten voisi ajatella, että periaatteessa sen voisi tehdä niin kuin huokeemmillakin. Niin, että periaatteessa kun tuosta ottaisi vähän ominaisuuksia pois ja tekisi halvemman paketin, niin siinä on silti aika paljon ominaisuuksia. Niin. Mä näen tuosta kaupallista potentiaalia niin kuin myös siinä mielessä, että jos sen saisi sen hintaluokan, niin jonnekin vähän niin kuin No siis totta kai varmaan kaikkihan niin kuin mekin olemme tätä miettineet, mutta täytyy nyt sanoa, että tällä hetkellä meillä ei ole mitään muuta tulossa. Ja se, mitä me tullaan tekemään, siihen varmaan vaikuttaa aika paljon se, millainen vastaanotto tällä laitteella ja mitä tavallaan sitten me nähdään sitten tavallaan Dual Core -myynnistä ja ton X4 ja vähän niin kuin, että onko siellä sitten kysyntää vielä jollekin tällaiselle välimuodolle. Mutta teillä on tavallaan tuossa niinku bisneksessä, että siellä on kumminkin tämä VLC Solutions on tavallaan se firma niinku täällä takana. Ja siellä on paljon, sanoit, että sulla on jotain patentteja liittyen tähän jakosuodattamia ja muuta. Joo, niin, se on mun kolmas patentti itse asiassa. Okei. Onko siis täällä ollut, onko kukaan isoista valmistajista, Sony, Yamaha, Pioneer ja niin edespäin, niin lähestynyt lisenssointi mielessä? Näihin mä en voi kommentoida mitään valitettavasti. Joo. Ja kiitos Toni haastattelusta. Tämä oli todella mielenkiintoista. Kiitos. Nyt mennään takaisin studioon kuunnellaan loppukommentit.